Tämä on tuonut tullessaan sitten kroppaan muutoksia ja mä kärsin aika kovista vaihdevuosioireista. Eli siellä oli tällaista heräämistä 2-3 aikaa yöllä, ihan valtavaa hikoilua. Ihan siis silleen, että sitten mentiin niin kuin vessaan pyyhkeellä kuivaamaan kroppaa ja pyörittiin sängyssä ja odotettiin, että kello soi, että voi nousta ja lähteä töihin. Et se oli aika kovaa, mutta sitten tämä valmennus itse asiassa muutti tämän kaiken. Eli tänä päivänä niin kaikki nämä vaihdevuosioireet on mulla pois. Se oli niin kuin isoin muutos, sellainen mikä on niin kuin ihan superhyvä. Eli mä en ole tarvinnut minkäännäköistä lääkitystä tässä. Mun energiatasot on ihan huipussaan. Mä tunnen itteni sporttisemmaksi. Mä nukun tosi hyvin. Ja sitten onhan tässä bonuksena niin -10 kiloa rasvamassaa pois kehosta. Sitten jos puhutaan lihasmassasta, niin se on +/-0. Joo, ja itse asiassa salilla kaikki ei ole ehkä ihan tuttujakaan, niin siellä on muutamat miehet tullut kyselemään multa, että anteeksi, että naisilta tietysti vähän herkkä aihe olla tulla kysymään näin, että kun puhutaan painonpudotuksesta näin, mutta on kysytty, että treenaako kisoihin, että on aika timmissä kunnossa, mutta kyllä mä oon saanut ihan vastata, että omaksi ilokseni. Siis liikaa ei voi ehkä korostaa sitä, miten siis liikuntahan on aina hyväksi kaikille. Mutta naisille niin kuin vaihdevuosissa varsinkin, niin kyllä mä itse koen, että se liikunnan merkitys on niin kuin tärkeä, tai liikunta on isossa roolissa siinä niiden niin kuin oireiden helpottamiseksi ja ennen kaikkea niin kuin tommonen kuntosalitreeni ja ravitsemus. Ja sitten se, mikä mulla niin kuin tässä arjessa tietysti se, että kun lähet valmennukseen, minkälaiseen tahansa niin kuin mulla innostuneena tai sanotaan, että lähden niitä oivalluksia tekemään Marko sun oman tarinan kautta. Eli mä purin ihan paperille sen, että mikä mun arjessa kuormittaa ja mikä sitten taas tuo mulle hyvää sinne arkeen. Eli sieltä sitten karsittiin vähän sellaista iltasomea ja telkkaria ja lähdettiin aikaisemmin nukkumaan. Sekä sitten se, että aamu starttaa nykyisin semmoisen 15-20 minuuttia rauhallisella kehonhuoltotreenillä, eli ihan semmoisella avaavalla, ja osa työmatkasta korvataan kävellen. Eli siis tosi pieniä muutoksia, mutta vaikutus mun arkeen on ihan huikea. Täytyy sanoa, että siis, no eihän sitä ikää voi koskaan niin kuin silleen ehkä vertaan, mutta sanotaan, että kyllä mä koen, että mä niin kuin ikäisekseni oon ihan superhyvässä kunnossa. Joo, eli nämä vaihdevuosioireet alkoi helpottaa jo sen 30 päivän haasteen jälkeen. Eli sieltä kun lähti kehosta sitä, uskoisin näin, että kun sieltä saatiin sitä rasvamassaa pois ja sitä kautta sitä energisyyttä lisää sinne arkeen, katsottiin sitä ruokavalioa, ja eihän tämä tarkoita se, että sä kuntoilet, että sä et saa koskaan syödä mitään. Et mähän syön tosi monipuolisesti ja on mulla siellä niitä joustoelementtejä, mutta se, että semmoinen säännöllisyys, että jos haluat, että asioita tapahtuu, niin asioita pitää myös muuttaa siinä omassa arjessa. Niin kyllä se oli se 30 päivää haasteen aikana, niin ne siellä loppupäässä ne ensimmäiset muutokset oli ihan selkeästi havaittavissa. Somehan on siis täynnä kaiken näköistä, miten laihduttaa nopeasti kaiken maailman nopeilla elementeillä, mutta kyllä mä sanon, että se, että sä syöt monipuolisesti ja ihan sitä peruskotiruokaa, ja mä syön 5 kertaa päivässä. Moni varmaan voisi hämmästyä, että kun niistä kuvat laittaisi, että tolla määrällä voi niin kuin itteensä hoikistaa.